Niin, tervehdys Kouvolasta. Mun nimi on Valtalan Antti. Mun nimi on Matti Saukko. Ja tää on miellyttävää, että on päässyt tänne verkkoluennolle mukaan. Ja en voi olla mainitsematta, että meitä on auttaa tässä nimenomaan oppilaita. Tämä on tällaista Kouvolan sisäistä verkosta. Ollaan tultu tähän yhdelle koululle näiden omaa studioon. Tähän alkuun laitetaan tällainen meidän niin kuin laajempi kattaus tästä meidän niin kuin rakenteesta täältä Kouvolasta. Tämä käydään hyvin lyhyesti läpi, koska nämä kaikki slaidithan jää teidän käyttöön. Ja tässä on niin kuin meidän liikkuva kouluorganisaatio Kouvolassa. Tietysti siinä näkyy myös se valtakunnallinen puoli. Mutta sitten tässä näkyy punaisella nimenomaan nämä MOVE-aiheet. Meillä on tuollainen MOVE-ohjausryhmä tässä kaupungissa, ja sitten on tietenkin nämä MOVE-mittaukset, jotka tehdään joko silloin syksyllä tai keväällä. Ja tästä MOVE-ohjausryhmästä sanotaan muutama sana tässä näin, koska tämä on semmoinen asia, mikä monessa kaupungissa klikkaa, eli ei ole sellaista ihan koko kaupungin yhteistä ohjausryhmää, joka sitten yhdessä pohtisi näitä asioita ja veisi eteenpäin. Ja täytyy sanoa, että tässä nyt näkyy tuo perusopetuksen hallinnospalvelun esimies ihan sen takia on haluttu jättää, koska hän on alkuun pannut yhdessä koululääkäreiden ylilääkärin kanssa Kouvolassa tämän vahvan toiminnan. Ja on ollut niin kuin molemmilta puolilta sekä perusopetuksesta ja koululääkintäpuolelta, niin henkilö, joka on aidosti ollut kiinnostunut tästä asiasta, ja ne on ne kaksi henkilöä oikeastaan, jotka on niin kuin kunnassa tärkeimpiä. Nyt palvelualan esimiestä ei enää ole, jolloin sitten minä olen rehtorina ottanut tästä kopia, ja silloin minä hoidan tätä niin kuin käytännön puolta täällä perusopetuksen puolella. Ja sitten kouluterveyshoidon ylilääkäri sitten omalla puolellaan, josta on muuten seuraava on myös toisen asteen rehtori on tässä meidän MOVE-ohjaajuudessa. Ja meillä on kokouksia sellainen noin 4 kertaa vuodessa. Ja nyt seuraava on nimenomaan näistä MOVE-tuloksista, niin kuin tiedätte, niin joulukuussa ne julkaistiin, niin seuraavassa kokouksessa, joka on tässä ihan ensi viikolla, niin siinä käsitellään sitä asiaa. Kouvolan tulosten osalta, ja tietysti vertailu on valtakunnallista. Hyvä. Tässä slaidissa näkyy sitten meidän niin kuin tämä koko prosessi, mistä se on lähtenyt, eli aktivoitu varsinaisesti vuonna 2017 ja nythän mennään jo vuotta 2020, että mitä tuossa välillä on suunnilleen tapahtunut. Ja nimenomaan tässä korostettuna näkyy tämä meidän koulutusjuttu, eli meillä on säännöllisesti koulutettu tähänkin asti, mutta jälleen tänä vuonna meillä on tulossa keväällä maaliskuun lopussa perusopetuksen ja koulun terveydenhuollon yhteinen koulutus. Eli käytännössä tapahtuu niin, että meillä on varattu yhden koulun sali tähän 3 tunnin ajaksi, ja nyt kun vielä toistaiseksi on ollut näitä niin sanottuja kikytunteja, eli täydennyskoulutustunteja siellä meidän virkaehtosopimuksessa, jotka on tosin ilmeisesti tänään sanottu irti, näin ollaan kuullut, niin näiden puitteissa me ollaan tätä koulutusta tehty. Aina on ollut osallistuja, ja tämä on nyt tärkeää, että on ollut meillä perusopetuksen ja kouluterveydenhuollon yhteen nimenomaan. No niin, sitten Kouvolassa tällaisia hyviä käytäntöjä, mitä meillä on, joita suositellaan kaikille. Eli meillä on Kouvolassa käytössä tällaiset MOVE-kansiot on jaettu jokaiselle koululle. Eli tuo on fyysisesti ihan tavallinen kansio, mihin on koottu nuo kaikki blanketit, mitä tässä on mainittu. Eli siellä on tuo sisällysluettelo ja sitten siellä on nämä kaikki, mitkä tässä on sanottu, niin sisällä. Ja jokainen koulu on sitten omien tarpeitteensa mukaan täydentänyt sitä oman koulun näköiseksi, mutta tuossa on se pohja, mistä on lähdetty, ja sitä vuosi vuodelta tänä vuonna sitä päivitettiin syksyllä yhteisesti, ja jatkossa on sama tarkoitus. Siitä ei sen enempää.
No sitten, kaikki ketkä tähän moveen on jollain lailla perehtynyt, niin tietää, että yleinen valtakunnallinen movemalli on 9-pykäläinen. Kun move-sivuille menee, niin siinä on 9 tällaista laatikkoa. Meillä Kouvolassa sitä on täydennetty 16 laatikon mittaiseksi. Ja siinä on otettu huomioon jo movea edeltävä aika. Ja sitten myös moveen jälkeistä aikaa on lisätty ja miksei myöskin tuonne väliin lisätty erilaisia juttuja. Ja minkä takia tähän slaidiin on nimenomaan ympyröity tuo yksi, niin nyt pikkusen esitellään, Kouvolassa on käytössä tiimimalli. Ja esitellään kohta sitä vähän enemmän. Mutta tästä tiimimallista mainittakoon, että varmaan, koska tämä on nyt jo ollut 3-4 vuotta valtakunnallisesti käytössä tämä move, tai 3 vuotta, niin varmaan vastaavia malleja on muuallakin, mutta tämä on hyväksi havaittu Kouvolassa ja lähinnä se on jokaisessa noissa kansioissa sen takia, että jokainen voi ottaa sieltä mallista jotain, mikä sopii heidän koulun käytäntöön, mutta siinä on olennaista se, että yleensäkin sellainen paperillinen tai sellainen tiedostoversio on, josta voi katsoa sitä mallia. Toki ja kuten niin kuin näitte siellä, niin onhan liito tehnyt vastaavia tällaisia malleja, mutta sitten on tehty tällään koulun oma malli. Ja nyt sitten Matti kertoo vähän enemmän tästä asiasta. No niin, eli mitä Antti mainitsikin, niin nämä MOVE-mittaukset, niin mitkä alakoulussa otetaan tai on käytössä, niin tähän ollaan tiimimalli kehitelty. 2018 vuonna otettiin tämä eka tiimimalli kokeilu. Eikö totta? Ja sitten mistä liikkeelle ja mitä se vaatisi, niin Antti mainitsikin, että me koulutetaan aina tässä kevään kynnyksellä, nyt maaliskuun lopussa, niin ensi vuoden tulevien viitosluokkalaisten opettajat, eli niille täydennyskoulutuksena tämmöinen MOVE-mittausten koulutus. Eli että kaikilla opettajilla, jotka tulee sen MOVE-mittauksen pitämään, niin ne olisi saanut koulutuksen siihen. Eli ensinnäkin se, että on luottavainen mieli lähteä sitä mittausta tekemään ja pääpainona, että saadaan ihan oikeasti Kouvolaan niin mahdollisimman validit tulokset. Sehän tässä on kuitenkin yksi iso osa. No mistä homma käyntiin? Niin tulevat vitosluokan opettajat, niin nyt tässä nelosluokan keväällä huhti-toukokuussa, niin pitää jo ensimmäisen suunnittelupalaverin. Ne on käynyt koulutuksen nyt maaliskuun lopulla, sen jälkeen suunnittelukäyntiin. Eli tähän otetaan vitosluokan opettajat, jos koululta löytyy liikuntavastaavaa tai muita opettajia, jotka pitää paljon liikuntaa esim. Mahdollisesti jonkun vitosluokan liikunnasta vastaan, niin se otetaan mukaan. Sen jälkeen tiimiin otetaan ohjaaja, yksi tai useampi. Sekä sitten niin mahdollisuuksien mukaan koitetaan saada heti se kouluterveydenhoitaja mukaan näihin mittauksiin. Mahdollisesti myös kunnan liikuntaneuvoja tai muita nuorisotyöntekijöitä niin on hyödynnetty. Tämän jälkeen lyödään heti nelosluokan keväällä, tuleva mittauspäivä päätetään, niin että me tiedetään, milloin viidennellä luokalla ne mittaukset on. Valitaan vastuuopettajia siihen sekä muuten hoidetaan käytännössä katsoen kaikki mittauksen järjestelyt kuntoon jo nelosen keväällä. Tämän jälkeen isoin osa, mitä aloitetaan nelosluokalla, niin aloitetaan oppilaiden kanssa valmistumaan tulevia testejä kohti. Eli opetellaan liikkeitä, opetellaan niitä taitoja, mitä niissä vaaditaan, että me oikeasti saadaan jälleen niin niistä tuloksista mahdollisimman iso hyöty. No tässä on nyt meillä muutamia malleja, että miten ollaan valmistauduttu vaikka viisloikkaan tai vatsalihaksiin, mitkä on aiheuttanut paljon keskustelua tuolla
sosiaalisessa mediassakin, että onko kyseessä huono mittaus, mittaako oikeaa asiaa. Mittaus on ehkä huono, jos ei oppilaat yhtään valmistaudu siihen. Eli täysin uusi liike, niin tuskin saadaan isointa hyötyä siitä. Mutta muutamia malleja meidän valmistautumisesta kohti niitä mittauksia. Eli kun jotain mitataan, niin toivotaan, että oppilaat on myös valmiita niihin, mitä mitataan. No, ennen itse Move-testi päivää, niin meillä on ollut hyvin ohjaajat tai toiset opettajat apuna. Eli laitetaan kaikki valmiiksi ja tehdään kaikki mahdollisimman hyvin, niin itse mittaukset saadaan isossakin väkijoukossa, niin muutamaan tuntiin kyllä hoidettua, ei vee liikaa aikaa. No, testipäivästä täältä löytyy slaisseja, mitä voitte katsoa itse tai jos tulee kysyttävää, mutta nämäkin on vuosien saatossa elänyt ja muokkautunut jokaiselle koululle toimivaksi. Eli pohja, mikä me ollaan annettu, niin jokainen koulu pystyy tämän pohjalta lähteä muokkaamaan sitä omalle koululle sopivaan muotoon sitten. Noista voitaisiin mennä sitten tähän testien jälkeiseen asiaan tai mittausten jälkeiseen. Eli kun mittaukset on tehty, niin palataan takaisin tänne meidän koko Kouvolan toimintamalliin. No niin, ja ennen kuin sitten varsinaisesti näihin pylpyröihin, mitä me ollaan tähän laitettu yleisesti näkyviin mennään, että miksi ne on juuri nuo tuossa, niin käsitellään vielä hieman tätä. Eli sen jälkeen tietenkin opettaja ja terveydenhoitaja antaa palautetta toimintakyvyn kehittymisestä. Siellä juuri kuten Matti mainitsi tuossa, niin terveydenhoitajalla on yleisesti monessa suuressa osassa Kouvolan kouluja ihan oma rasti, jossa hän pääsee mahdollisuuksien mukaan jopa yksin sen oppilaan kanssa kahdestaan, ja sehän on hyvä ensikontakti jo valmistautumisessa koululääkärin vastaanotto. Et jos siinä jo tulee jotain esiin, niin siinä on mahdollisuus oppilaalla sitten jutella kahden kesken kouluterveydenhoitajan kanssa lyhyesti. Mutta sitten näitä muita asioita, eli tärkeää on sen lisäksi, että on tuo mittausaika tuossa, niin sen lisäksi, että miten näitä tuloksia niin kuin oikeasti hyödynnetään. Ja jokainen ymmärtää, että hiljaa hyvä tulee, eli pikkuhiljaa näitä on yritetty sälyttää ja viedä eteenpäin näitä toimintoja, muun muassa ihan konkreettisesti lisäämällä tämä MOVE niihin lukuvuosisuunnitelmiin ja sen lisäksi oppilashuoltosuunnitelmiin. Ja sitten tämän hyödyntäminen yhteisöllisessä oppilashuoltotyössä. Siltä kannalta itse näen tässä erittäin tärkeänä vaikuttimena esimerkiksi sen, että MOVE sinällään on vain yksi mittaustapahtuma ja siihen valmistautuminen on se pitkä prosessi ja niin poispäin, mutta se on vain yksi tällainen fyysisen toimintakyvyn ylläpito ja jossain määrin myös lisäävä asia, mutta näen tämän paljon isompana eli hyvinvointiin liittyvänä yhtenä teemana. Ja meillä onkin monessa koulussa hyvinvointi ollut niin kuin vahvasti esillä lukuvuositeeman muodossa kouluissa. Ja tämä on niin kuin siihen pystytty pohjaamaan hyvin yhtenä osana tämä MOVE-asia. No niin. Mutta tuosta näkyy tosiaan tuota meidän toimintamallia. Ja sitten Matti kertoilee yhdestä asiasta, miten Kouvolassa on pyritty oppilaan tietoisuutta ja muiden tietoisuutta lisäämään. Kyllä, eli nyt kun on mittaukset tehty, niin mistä me saataisiin jotain hyötyä? Eli kun mennään tuloksista sitten näihin toimenpiteisiin, niin tuolla aiemmin unohdin mainita, että yksi hyvä keino, mikä on käytössä Kouvolan kouluillakin, on tämmöinen niin sanottu MOVE-välkkä. Eli pitkällä välitunnilla aletaan jo valmistautua ensin MOVE-mittauksiin, ja mittausten jälkeen niin MOVE-välkkä on toiminut, että niissä vähän kehitetään niitä, jos on liikkuvuuksissa ongelmaa olkapäissä tai näin, niin voidaan paneutua niihin. Ja
tähän lisäisin tähän Matin tähän edelliseen sen, että ihan ykkösluokkalaisetkin on aika motivoituneita kokeilemaan näitä liikkeitä. Että jos ajatellaan 5 loikkaa vaikka liikkeenä, niin aika hankala koordinaatiokyvyn puitteissa se liike, että lähdetään tasaloikasta ja päättyy tasaloikkaa. Niin sen kun ykköseltä aloittaa, niin sehän on 5:lla jo aivan yksinkertainen homma. Ja nimenomaan leikin varjolla. Kyllä, ehdottomasti. Mutta jos mennään sitten näihin meidän poimintoihin, mitä tuolta, eli miten se oppilas saisi eväitä oman toimintakyvyn kehittämiseen ja vähän tietoa siitä, että miksi minulla on tämmöiset tulokset, tai miten voisin muuttaa ehkä näitä tuloksia, että haluaisin kasvattaa sitä mun viivajuoksun tulosta, niin tämä yhtenä osana. Sitten totta kai, että miten se opettaja voisi hyödyntää niitä tuloksia. Ja kolmantena isona juttuna se huoltajien tiedon lisääminen. No, mitä Kouvolassa ollaan huomattu, niin Move-mittausten alkuaikoina niin hommattiin Kouvolan kaupungille 50 kappaletta aktiivisuusmittareita. Eli ajatus, nämä mittaa oppilaan askeleet, sykkeen, aktiivisuuden, unen ja sitten vähän sitä palautumista. Ollaan todettu käytännössä katsoen kaikkien opettajien kanssa, ketkä näitä on hyödyntänyt, että todella toimiva myös alakoulun koulukäyttöön, että akku kestää hyvin, mikä antaa totta kai silleensä apua, ettei ole säätämistä latausten ja muiden kanssa. Ja mitä tästä sitten, niin kuin, mitä hyötyä me ollaan tästä saatu, niin on se isoin, että tämän avulla niin oppilaat saa sitä tietoa, kuinka paljon minä liikun. Eli kuinka paljon mulla tulee sitä aktiivisuutta. Se ei avaa se asia, että opettaja sanoo, että sun pitää käydä enemmän lenkillä, niin sun viivajuoksu tulos, niin se ei ehkä avaa sitä niin paljon sille oppilaalle, kuin että se tämän aktiivisuusmittari testijakson aikana huomaa, että okei, että mulla ei ehkä tämä aktiivisuus täytykään. Eli näkee ihan oikeasti sitä, että kuinka aktiivinen minä olen. Meneekö se siihen älypuhelimella olemiseen, pelaamiseen, se isoin osa ajasta. Ja näiden pohjalta ollaan sitten saatu luokassa niin todella hyviä keskusteluita, että kuinka se mun kunto kasvaa, miten, millä keinoilla mä voin päivän aikaista aktiivisuutta lisätä. Ja on toiminut todella hyvin esim. Vitosten ihmisen biologia jaksossa, eli oppilaat on päässyt vähän oman itsensä tutkijoiksi seuraamaan sitä nukkumista, aktiivisuutta ja kaikkea. Mutta kelloja on toteutettu tai testattu myös ykkös-kolmosluokkalaisten kanssa ehkä vähän toisella tavalla. Eli ne on ollut enemmän semmoinen todettu, että on hyvä liikunnan lisää ja auttaa oppilaat motivoituu siitä, kilpailee kuka saa eniten askeleita, kuka nukkuu pisimmän yöunen. Eli jälleen hyvinvointiin pohjautuen, niin paljon hyviä juttuja havaittu. Mitä sitten opettajan näkökulmasta, minkä takia mä olen pitänyt viimeisen 3 vuoden aikana jokaiselle mun luokalle, niin nämä kellot. Kellon käyttö on ollut aina vapaaehtoista. Ja ikinä vielä ei ole kukaan kieltäytynyt. Kaikki on ottanut vähintään muutamaksi päiväksi testiin. Mutta mitä tästä minä opettajana hyödyn, niin ensinnäkin mä näen, tapahtuuko mun pitämän koulupäivän aikana liikettä? Tapahtuuko niillä tunneilla? Onko se pelkkää istumista? Vai saanko sinne niitä aktiivisia hetkiä? Miten mun oppilaat liikkuu välitunnin aikana? Se mua kiinnostaa aika paljonkin, että mitä siellä välitunnilla tapahtuu. Ja totta kai mun liikuntatunnit. Eli pystynkö tekemään liikuntatunneista sellaisia, että se 45 minuutin liikuntatunti sisältäisi mahdollisimman paljon sitä liikettä. Muita
mitä on ehkä lähtenyt enempi jopa oppilailta, niin on nämä haasteet. Eli oppilaat on alkanut ottaa isoja, että kuinka, kuka saa eniten askeleita päivän aikana, kuka nukkuu pisimpään. Ne on alkanut pohtimaan, että kysynyt, että opettaja, että kuinka mä voisin saada askeleita enempi ennen koulua tai koulun jälkeen. Ja tätä kautta on saatu tosi paljon vanhemmiltakin hyvää palautetta, että oppilas on itse halunnut, että mä menen tänään vaikka kävelen kouluun ja unohtanut sen autokyydin. Tämä aina lämmittää opettajan sydäntä, että yksi kello voi motivoida noin paljon liikkumaan. Mutta tässäkin ollaan painotettu kuitenkin sitä vapaaehtoisuutta, mikä mun mielestä on niinku kuitenkin se lähtökohta, että oppilas saa itse päättää, haluaako sen kellon, haluaako sitä mittausta. Että jos me lähdetään pakottamaan, että sun on nyt pakko mitata sun askeleita tai aktiivisuutta tai muuta, niin se ei ehkä ihan palvele sillä tavalla. No, sitten oppilaan ja huoltajan näkökulmasta, jos mietitään, niin niitä on paljon hyviä juttuja. Sitten kotoa on tullut paljon palautetta, niin huoltajille se tieto. Ne saa MOVE-tulokset sieltä kotia ja osaa se saattaa vähän jopa huolettaa, että mitkä ne tulokset sieltä tulee. Niin tämän jälkeen tällä kellolla ja sen datalla niin me ollaan pystytty tuoda vielä selvemmin huoltajille se, että missä sitä liikettä tapahtuu. Sieltä on noussut oppilaita, jotka ei viikon lopun aikana montaakaan askelta ottanut. Eli se on ollut se huono juttu. Mutta paljon myös sellaista kunnon